Mä olin haastattelija täällä tekemässä tästä. Se lähti pyöriä. Joo, että kertokaa Lahdenmaasta. Missä se sijaitsee, kuinka suuri se on, sen luonnosta, ihmisistä, elinkeinoista ja kulttuurista. Lahdema on 65 000 hehtaaria maata ihan pohjoisen rannikolla. Kaikkein lähin alue Suomen. Ja ennen Nuuksion kansallispuiston perustamista oli Lahdema kansallispuisto esimerkiksi Helsingin lähin kansallispuisto. Se on rannikkoalueita, metsä, suota, alvarialueita, mutta toisaalta se ei ole villi luonto. Tuolla on ihmisiä asumissa ja luontoa käyttämässä. Ja ihmishistoria ja luonnon käytön historia on tuolla alueella aika pitkä. On jo sanottu, että ehkä noin 4000 vuotta on maanviljelijä asunut tuolla alueella. Ja voi sanoa, että Lahdema on vaihteleva alue. Se on ehkä kaikkein tärkein. On vaihtelevat maisemat, rannikko, tasankko, kalkkikivi, tasankko ja semmoinen metsien ja soiden maisema, mitä on vaalinut jäätikön sulamisvetet jo 10 000 vuotta sitten. Lahdema luonnossa, kun nyt katsoo Euroopan puolelta, on ehkä kaikkein tärkein koskemattomat merenrannat. Ja meillä on vielä meillä on noin parikymmentä kilometriä täysin vailla ihmisasumista merenrantoja, missä on metsä, hiekka ja siirtolohkaria, mitä on Suomen puolelta viimeinen mannerjäätikko tuonut. Toisaalta ehkä kaikkein tärkein on meidän metsät, meidän luonnonmetsät, mitä esimerkiksi Etelä-Suomessa on noin 0,5% vielä jäljellä. Aika ihan pieniä pätkiä. Meillä on säilynyt isompia luonnonmetsäalueita ja Lahdemman metsän käyttö onkin viimeisen 100 vuoden aikana ollut aika vähäinen ja aktiivinen. Ja tästä syystä jo vuonna 1971, kun Lahdemman kansallispuisto perustettiin, meillä löytyi vielä semmoisia luontometsää. Ja kyllä enemmistö on männikköä, noin 60% meidän metsistä, mutta meillä löytyy reheviä lehtoja. Ja ne rehevät lehtot ovat just tärkeät luonnon monimuotoisuuden kannalta. Tuonna on tosin paljon iso määrä niin kasvia kuin hyönteisiä ja lintuja. Ja näiden monimuotoisuuden säilyttäminen on tärkeä tehtävä. Meidän luonto on aika villi, voi sanoa. Ja yksi näyttö on se, että meillä susi ja karhu on aika tavallisia eläimiä.
ne ovat niin tavallisia, että ihmiset on tottunut elämään niiden kanssa. Ja meillä, niin kuin Virossa yleisenkin, semmoista susi- ja karhun pelkoja ei ole ollenkaan. Ihmiset ei pelkä näitä. Se on totuttu elämään näiden kanssa. Ja Lahdenmaalla on lähes 30 karhua ja susia on kyllä vähemmän, ehkä noin 10-15. Toisaalta kulttuurihistoria on aika pitkä ja nimenomaan näitä alvarialueita, kalkkialueilla, kalkkikivitasankoilla oli siis ensimmäiset maanviljelijät tullut jo aika monta tuhatta vuotta sitten. Ja näitä alueita on jatkuvasti viljelty ja näiden oikeastaan viime vuosisatojen aikana on syntynyt ja aika säilynyt kulttuurimuistomerkkejä, arkkitehtuuria. Jos otetaan tuo uudelleen vielä. Että vanha kulttuuri on jättänyt kyllä Lahdenmaalle oma jäljet. Ja tuolla on arkkitehtuurimuistomerkkejä. Se on siis virolaisten kalastajien arkkitehtuuria, mutta toisaalta baltti-saksalaista arkkitehtuuria, kartanoarkkitehtuuria. Ja näitä isoja kartanoja on Lahdenmaan alueella 4. Ja ne on rakennettu 1600 vuosiluvun lopulla ja 1700 vuosiluvulla. Ja näitä on viime vuosikymmenen aikana kunnostettu ja ne ovat yksi aika tärkein nähtävyys Lahdenmaalle tuleville kävelijöille kulttuurin puolelta. Ja toisaalta on Lahdenmaan alue aika rikas tämä Viron kulttuurian historian kannalta. Tuolla Lahdenmaan alueella on syntynyt ja niin paljon kansan tanssia, niin paljon kansan lauluja. Ja se on tosi mahtava perintö. Ja kansallispuiston aikana jo vuodesta 1971 oli yksi meidän tehtävä niin kuin tutkia, kuinka paljon on säilynyt tästä perinnöstä. Ja uudestaan tehdään nuorelle sukupolvelle tutuksi. Ja Lahdenmaan kansallispuiston kansanmusiikin yhtye on jo 20 vuotta tätä työtä tehnyt. Mistä mä vielä voisin puhua? Mä en tiedä, kuinka se suomen kieli. Erittäin. Että kelpaako käyttää tätä. Meillä oli tämä Lahdenmaan merkitys Virolle. Joo. Ja Lahdenmaan kansallispuisto perustettiin vuonna 1971. Ja tuolla ajalla oli se ensimmäinen tätä tyyppi suojelualue entisellä Neuvostoliiton alueella. Ja se oli aika historiallinen merkitys kyllä, Lahdenmaan perustaminen. Sen jälkeen perustettiin kansallispuistot naapurivaltioin, Latvian, Liettuan, Ukrainan, Armenian ja niin edelleen. Että se suojelualueen tyyppi, mitä on ympäri maapalloa
käytetty aika pitkän ja toista 100 vuotta. Se tuli tutuksi myös tuolla Euroopan itäosassa. Ja Lahemaan merkitys Virolle ehkä neuvoston aikana ei ollut niin tärkeää tuo luonnon säilyttäminen. Ehkä tuo kulttuuriperinnön säilyttäminen oli meille vielä tärkeämpi. Ja se voi sanoa, että ne kansanjuhlat, mitä me järjestimme, kyllä folklorifestivaalit tai juhannusillat, ne olivat suosittut. Ja tähän tultiin jo Tallinnasta saakka. Et se oli niin kuin meidän kansan identiteetin säilyttämisen kannalta yksi tärkeä kohta. Mutta kyllä se luonnon säilyttäminen oli tuolla ajallakin tärkeä. Ja ehkä nyt, kun me olemme itsenäinen Viro, itsenäinen valtio, on se vielä tärkeämpi. Ja nyt pitääkin Lahemaata katsoa laajempi, mitä merkitys on Lahemaan luonnolla Euroopassa. Viro on yksi osa Euroopasta. Me olemme hyväksynyt aika paljon kansainvälisiä sopimuksia, mitä koskee luonnon suojelua. Esimerkiksi luonnon monimuotoisuuden säilyttäminen on meidän Virollekin lain mukana on meidän Virollekin saman tärkeä tehtävä kuin muille Euroopan kansoille ja valtioille. Ja ehkä nyt 90-vuosiluvulla onkin kaikin tärkein Lahemaan luonto ja ehkä luonnosta just neiden biotooppien, neiden kohtien säilyttäminen, että Euroopassa on vielä vähän jäljellä, mitä olevat Euroopassa uhanalaisia. Esimerkiksi ranta-alueet, koskemattomat ranta-alueet, vanhat luonnonmetsät, kosteikot, suot, lehtot ja semmoiset puolikulttuurimaisemat. Mitä? Ehkä sitä, jos tuon kartan ottaisi jollakin lailla rekvisiitaksi vielä. Ehkä noin. Helsingin Itämeren alakomission on viime vuosina tutkinut, minkälaiset suojelualueet Itämeren rannikkoilla ja rannikkomeressä on kaiken tärkeimmät. Ja näitä on nyt tässä ohjelmassa on ympäri Itämertä noin 60 semmoista tärkeää suojelualueita. Ja Lahemaa on yksi näistä. Semmoisia uusia ongelmia, mitä ennen ei ole ollut meillä. Ja näiden ratkaiseminen ei ole helppoa. Joo, sen voisi kyllä. Viron itsenäisyyden aikana, kun me olemme päättäneet markkinatalouden hyväksi ja yksityistäminen on yksi tärkeimpiin poliittinen ja poliittis-taloudellinen tehtävä Virossa. Se on tuonut
uudet ongelmat myös luonnonsuojelualueille ja myös Lahemaa kansallispuistolle. Valtion maata tuolla Lahemaan kansallispuistoalueella ennen vuotta 1940 oli noin 40%. Ja lain mukaan nyt 60% Lahemaan pinta-alasta yksityistä. Kuinka me tulevaisuudesta tulemme toimeen näiden uusien maanomistajien kanssa, kuinka me saamme aikaan kaikki ne sopimukset, kuinka paljon löytyy rahaa valtion kassasta, että maksaa omistajalle ne rajoitukset, mitä pitää tehdä kansallispuistossa. Ne ovat semmoisia kysymyksiä, mitä tulevien vuosien aikana pitää ratkaista. No, tänä päivänä ehkä kaikin vaikein on löytää yhteisymmärrys näiden vanhojen luonnonmetsien säilyttämisessä. Akkupaineet on kovat meillä Virossa ja tähän saakka meillä Lahemaan kansallispuiston uudet suojeluohjeet ei ole vielä hyväksytty hallituksessa. Ja oikeastaan me ei ole vielä löytänyt yhteisymmärrystä luonnonsuojelijoiden ja metsänhoitajien välillä. Ja ehkä se on se, että 90-luvulla on luonnonsuojelussa niin isot muutokset maailmassa tapahtunut, että se tieto ei ole vielä ehtinyt perille Virossa, Viron päättäjälle. Ja kaikin tärkein on ehkä se, tai ehkä se on yksi tärkein, mistä syystä me ei ole niin kuin saanut yhteisymmärrystä. Mutta Lahemaalla on vanhoja metsiä, vanhoja luonnonmetsiä, ja ne ovat tosi tärkeitä Euroopan kannalta. Ja se on meidän tehtävä, että meidän säilyttäminen. Sen jälkeen, kun ne on hakattu, se menee monta kertaa kalliimmaksi valtiolle ja maksumaksajalle, että uudestaan ne niin kuin vietään luonnonmetsiksi. Meillä on mahdollisuus ne säilyttää ja se on kaikin alueen tehtävä.
noita karhunkuvia ja kaikkea. Joo.
Kiekii päästöt vasta. Joo.